tässä mun pullo, että ei mun nyt ikkunat ollut jäässä nyt, mutta se pullo oli jäätänyt. Mulla oli liikaa vettä siinä suihkepullossa, mikä kaupan suihkepullo on, niin mulla oli 3 osaa vettä ja 1 osa etikkaa, niin se oli jäätänyt pakkasen kuin 16 astetta, tai 20 astetta. Sano missä muuta kuin käteisellä sitten menin tuonne Salon keskustaan tankkaa käteisellä automaatille huoltoaseman bensiiniin. Mä nyt joulukuussa sitten menin kuitenkin tähän Hanikoon pesemään auton. Jopa se vaha on siihen, tuli suojavaha ennen näitä kovia pakkasia. Ja nyt siis kun mä nauhoitan tätä videota, niin joulua, että on tosi ihan kohta, että on ihan viimeisiä hetkiä toivottaa ihmisille vielä hyvää joulua, mutta mä nyt siivoisin sitten itse täällä, innostuin tuossa viikonloppuna viime perjantaina, että mä nyt olin kotona luin ohjeita tietokoneesta, niin kuin tavallaan siivousvinkkejä. Matkapuhelinta käytti ja tietokoneet samalla, että miten netissä neuvotan siivousvinkkejä. Ja miten mä nyt autoakin sit siivoisin tos vähän. Ja ennen kuin tuli tämmönen pakkaskausi tänä viikkoon, niin tämän viikkoon. Ja mihin saa sitten mä näin muistiinpanoissa pääsin. Tuossa kadulla pesin ton auton pölyyn ja sitten tuot sisältä, kun se oli ulkoilu pesty huoltoasemaan, niin mä astin kaupasta noita liinoja, missä on jotain
paljon pesuainetta. Kun oli suojaa plusasteita, ettei ollut pakkasta, niin mä pyyhkäsin noin pölyt vähän siitä autosta mittaristosta ja kojetaulusta ja siivosin, kun mulla on ollut se auto aika kauan. Ja 2014 keväästä ja mä en ole mitään tämmöstä siivousta saanut aikaiseksi sairauden takia. Tuli taas toi pakkanen sitten niin kova pakkanen, toi 20 astetta.